pelaamaan ja kohta herrasmiehet saadaan tänne ja mielenkiinnolla odotetaan minkälainen kaveri Matheus Miatko on, että tuolta Puolasta hän tänne tulee ja ulkonäkö, niin kuin sanottiin, niin on tuommoinen hyvin fightermainen, että ei oikein tukkaa ja tatuointi on hankittu vähän sinne sun tänne. Vanha sana alaskuhan sanoo, että kalju lisää 10% painitaitoja, tatuoinnit 50%. No niin, hyvät ystävät, mennään illan neljänteen otteluun. Tämä on ammattilaissäännöin käytävä vapaaottelu. Se käydään sarjassa alle 65,8 kiloa. Ottelun suunniteltu kesto on 3x5 minuuttia. Häkissä oikeutta jakaa Timo Antila. Siniseen kulmaan kutsuttava ottelija. Hän tulee Puolasta. Hänen tiiminsä on Fighter LeBrock. Tämä 32-vuotias 170-senttinen ottelija painoi punnituksessa 66 kiloa 250 grammaa. Ennen iltaa, tätä iltaa hän on otellut urallaan 2 kertaa, hänellä on tilillään 2 tappiota. Amatöörinä hänen listansa on 3 voittoa, 2 tappiota. Hyvät naiset ja herrat, siniseen kulmaan Puolasta, from Poland, Matheus Miatke! Punaiseen kulmaan kutsuttava ottelija. Hän tulee Suomesta. Hän tulee Turusta. Hänen seurassaan Finn Fighters Gym. Tämä 30-vuotias 175-senttinen ottelija painoi punnituksessa 66 kiloa 200 grammaa. Tämä on hänen 5. ammattilaisvapaaottelunsa. Hyvät naiset ja herrat, ladies and gentlemen, to the red corner from Finland, Missi Saaristo!
No niin, illan ensimmäinen ammattilaisottelu, jotenkin vaaraa ilmaan tunnussa. Vaaraa ilmassa. Misi siellä häkissä ja Mateus Miatko häkissä. Ja täytyy sanoa, että kyllä Mateus aika hurjan näköinen kaveri, on aika intensiivinen. Katso. Statsit näyttää, että olisi vain 2 senttiä koko ero, mutta näyttäisi kyllä vähän siltä, että kyllä saattaa olla jokunen sitten enempikin. Joo, mutta Misi aloittaa tosi vahvasti siinä, muutama hyvä isku kasvoihin ja sen jälkeen tosi kova alapotku tuohon vatsaan. Katsotaan, Miatko ei kuitenkaan siitä hämmenny. Hyvä alapotku Misiltä. Sitten lähdetään kauhomaan ja alas. Tuleeko kesken? Nyt taitaa siltä, että nyt taitaa olla kesken. Joo, ihan oikea tuomio. Se oli... Kova sanoma Misiltä. Tämä on tullut voittaa. Ensimmäisessä erässä ajassa 32 sekuntia teknisellä tyrmäyksellä. Punainen kulma, Turku, Suomi, Misi Saaristo! Hienosta voitosta. Lyhyestä virsi kaunis. Mä en oikein tiedä, mitä mä kysyisin, mikä ei kuunnottaisi kovin tyhmältä. Miten matsi meni? Oikein vittu hienosti, vai mitä? Kiitos paljon. Kiitos. Oli kyllä aika lyhkäinen. En mä nyt odottanut, ehkä ihan noin nopeasti. Kyllä tää kelpaa. Täytyy sanoa, mä oon nyt päässyt seuraamaan useamman sun ottelun tässä ihan tavallaan lähiaikoina ja lähivuosina. Nyt oli aika päättäväinen kehäilme, kun sä tänne tänään saavuit, kun tuomari Fight sanoi, niin mun mielestä oli aika selvää, mitä tulee tapahtumaan. Joo, nyt loppuun toi pelleily, ettei jaksa enää. En mä kun martele enää ja ihan varmaan tullaan näkemään lisää. Onko tiedossa jo seuraavia otteluita vai pidetäänkö kesälomaa? Tai lomaahan ei pidetä, mutta vietetään kesää ja treenataan kovaa. Isosti lomaa ja tänään vittuusti viina. Kiitos paljon! Missä Saaristo?